Haluaisin sanoa pari sanaa sinulle, joka olet vastuussa organisaatiosi menestyksestä ja vastuualueesi tuloksesta. Uusimpien tutkimusten mukaan johtaminen vaikuttaa syntyviin tuloksiin painoarvolla, joka on yli puolet organisaation tuloksen vaihtelusta. On siis keskeistä ja ehdottoman tärkeää, että johtaminen toimii. Se on tärkeää paitsi organisaatiolle, myös johtajalle itselleen. Suomalainen johtaja ansaitsee parhaat mahdolliset strategiset ja operatiiviset ajatukset ja työkalut menestyksen kilpailussa, jossa kilpailijoilla voi olla puolellaan kustannusetu ja muita menestystekijöitä. Tässä mielessä kehitimme VIA Senior Leadership in Action-ohjelman. Siinä osallistujat saavat opettajat Torivin Business Schoolista. Sen lisäksi osallistuja varustetaan parhailla välineillä ja konsepteilla. Hän saa diagnoosin niin liiketoiminnastaan, organisaatiostaan kuin johtamisestaan, aina aivoprofiiliin saakka. Lisäksi hän saa henkilökohtaisen valmentajan vuodeksi käyttöönsä, varmistamaan sen, että opittu ja aikomukset menevät todella käytäntöön. Johtamistietous, työkalut ja menetelmät etenevät nyt harppauksin. Ota niistä hyöty irti. Rakenna johtamista itsellesi ylivoimatekijä.